But I'm gonna present you the artist. Vuonna 2013 nämä vuodet muodostivat Antagon-nimisen maiseman. Mä olin itse silloin nuori, verrattain tuntematon. Mutta mä satuin huomaamaan, että uusi maisema oli muotoiltu maisillaan. Tässä videossa mä esittelin silloin noita vuoria. To really get to know them, it's, you know, fascinating stuff what they're doing. And for example, just tässä nyt katson nuorempaa, kokemattomampaa versiota itsestäni osoittamassa näitä vuoria mun selän takana oleville katsojille. Siellä häämättääkin Jenna Sutelo, vieressään Shinji Kangi, tuossa nousee Elia Min. Siitä himo vasemmalle maanalainen seurakunta laulaa. Megan Snow, Echo Plus Seashell, Yoga Center, Sakari Tervo, Paula A. Rämö. Nämä vuoret ovat edelleen olemassa, mutta niin moni muu asia on jo kadonnut. Kuten nyt vaikka Suomi. Maybe you can see it.